Ja sit taas isolla on Mordor. Tää on anime. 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 Mä en näe sitä kuvaa, kun tää tekstiboksi on tästä mennessä. Ei sun tarvikka. Fortune. No one can stop Mr. Domino. Siinä on hieno puzzle-peli. Siinä on kyllä. Killer Park. Oliko nuo Arkademillä? Harkari. Ja mulla ei sitten tosiaan mitään käsitystä tästä pelistä. Mikä tää on? Easy. Mulla on joku easy. Onko siihen piti vaan kato laittaa niitä silleen riviin, saa bonuksen. Oho, täällä on kombo-ohjeet ja kaikki. Tosi mies ei lue ohjeet. Mitä? Onks tää niinku Columns? Rock Mami Jam. Sarko... Okay. Mikä? Sarkopagus. Sarkofagi. Onko se liete? Liete! Liete! Minä tulin hakemaan sinua. Tässä on musiikkia. Että... Ei ookaan. Minkä takia ne muuttuu siniseksi? Mitä pistä soittaa taustalle? Eikö se musiikki? Aku laula meille musiikkia. Tarkoitessa ei ole musiikki. Kunnon combo. Oho, säärtä näkyy. Ui. Oho, paljasta pintaa. Verta nenästä, pojat. Laita vittulaks ne vaikka tuo. Mitä paljasta pitää? Joo, oh. Voi, voi vittu, voi vittu, Tuna, missä sit aamuharri? Fortuna peri. Oi helve. Oi. Vittu. Vaatko niitä kukkaa? No ei oo löytyy. Voi vittu, no mihin mennä parkeissa? Oho. Toi näyttää tuolta, mikäs se saa, Secret of Blue Waterin Nadia. Joo, Nadia. Tää Gainaxin tekee. Oh. Tämä on kuulemma addiktoiva ja haastava peli. On haastava. No ainakin tää eka. Voiko olla addiktoiva sitten? Sinä edellä vain minun tyyne. No siis, tässä ei näytä tapahtua mitään ihmeellistä. Super on missä, mutta sen striimin missä minä pelasin tätä. Eikö Super ollut paikalla? No ei näköjään ollut. En mä oo tätä nähnyt aikaisemmin. Eikö sulla sitä jäätelauto, miten hienoa? Jäätelöauto meni muisti, mutta Dropmania, kyllä mä Dropmania ja Puzzle Stationin muistan, mutta en Kleopatraa. Tää on mä ehkä vilaukselta nähnyt. Vilaukselta, oho. Olisiko Magic Drop? Juhu! Se olisi vielä hyvä, jos se huutaisi joku jättää! No oota vaan, kun pistää tarpeeksi noita palikoita, niin se rupeaa parkuun. Oho, kuuluu. Aaaa, tää toimii. Babyrage. Voi vittu, voi vittu, voi vittu, olisiko pitänyt olla? Kompleksimpia palikoita. No voi vittu. Se rupee vaikeeta. No vittu annan nyt palikotten puotunille laittu pakille. Se meni silti rikki. Mitä ihmettä? Pitää tukkia siis toi. Ding. Pingahto siellä. Ei pingailla turhaas. Pingahto varmaan vittu. Siis noi räjähtää noi timantit silloin kun ne lukittee noitten kivien alle. Okei. Kivet on okei. Voi tässä saada enemmänkin kompoja. Vois. Rupes kasaamaan, mutta... No se on että Monsu selittää, kun mä en osaa tästä selittää. Mut siis tota... Kerään noita bonuksia, niin se jossain vaiheessa rupee poseeraamaan uudelleenpuussa ja muussa. Tavoite. Herä jestas. Oho. No niin, nyt tulee... Okei, nyt tää vähän muuttuu, mutta tää alkoi ehkä vähän liian. Nyt leijonat pelaa hyvin. Me halutaan nähdä uimapukukuvia. Niin, leijonat pelaa hyvin. Niitä palikot pystyy kääntämään. Oi! Kääntää, ne jotenkin palikot vittu kasuaaleja paska. Ota chopperilla tikuuttaa. Herran jumala, nyt tästä tuli Tetris. No niin, tää on tämmönen ihme arcade Tetris. Thanks. Oi kiitos, mun sanoo, että palikot voi kääntää. Tämä on heti päin vittu. Mitä sä oot käännet? Hyvä oma näkyy toi Monsun, asento oikein. Aaaaah! Leveä. Herranjumala! Patruusi hankkaa. Hiusten kampaa. Voi harmimpaa. Ei oo parturi kampaa, vaan joku hiivati höyhenten kampaa. Sulka. No okei, nyt tää menee vähän jännemmäksi. Mä en oo muuten harjoitut hiuksia. Mutta kun näissä patsaa sitä tiedä, miten nämä... Avataan. Niin joku pitäis olla... Onks se sillä lailla, että pitää olla täydellinen peli? Aaaaaa! Okei, nyt tähän alkaa tulee vähän lopiin.
Brrprum, brrprum. Eli tää on vähän niinku tästä kolumista. Eli... Timantti on Uim the line, please. Se ei murskannu, jos ne ei oo kivissä. Sä niinku seivasit nyt ton tilanteen, mikä nyt oli alkanut vähän kehkeytymään. No niin se mitä, se on kohta ruined taas. Rippet. Saved! Saved, ruined. Ensimmäinen siveltimen veto. Ruined, ruined, ruined. Se on ain. Suunnilleen esittelee, että mitä vaaleja käytetään tänään, mitä värejä, niin ruined. Happy little accidents. Happy little accidents. Olemme kaikki iloisia pikkuvahinkoja. Voi vittu. Eikö se nyt anna mulle? Vittu, me ollaan kaikki vahinkoja. Me käännään meidän tupakilla. Me käymme vahingoiden kanssa, mutta sitä ennen meidän tupakilla. Meiltä porttia. Mä muistelin sua koko... Huomenta draamille. Sinä kun kaikki samanlaiset. No niin, eli se olisi saanut kaikki kivet. Mikä kissa? No vittu ei räjäyttänyt. Se on Sonic. Se on Sonic. Anna Sonic. Aina pitää niinku koskaan sillä lailla pystysuunnassa. Voi vittu. Sukki Sampe, taas näitä mä oon sun Tetris-kopiopelejä. Voisi tämän nopeammekin mennä, mutta kun pitää. Entä, että tällä hetkellä ne on jos ehkä yksi. Tupakilla. No ei, vetää vaikka kartonki. Voi vittu. Aa, sorry. Ei, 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 vittu. Kato, no onko nyt, jos mä nyt osaisin olla chattia kattomaan tähän, että nyt se olisi aika hyvin on ollutkin. Voi vittu. Miten mä menin vasta mielestä? Päin elämä. Herra Harry Potter, voi vittu. Anna niitä kertoa. Eikä tää seivet. Noin sit ei. Voi ei, Kleopatra nyt jää niin. Se on silleen miekeä tupakilta. Anna siepä tää Game Over miekeä tupakilta. Oi voi. Annapa se... Eikö sä tehnyt mitään hienoja skenejä? Onko se ei leijona pelannut hyvin? En mä tästä vittu, mä oon ekaa kertaa ikinä pelaan täältä. Kuntikin paska teetri. Tänne tuli joku ulkomaalainen. Movlog, watch up, Finnish bros and sisters. Hello! Morning! Hello! Hello! No, Superi voi kertoa, mitä meille kuuluu. Everyone is doing mitä meille kuuluu. Fine. You're doing fine. I'm fine. And how are you? This is humor. Yes. Ui juma. Oi, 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 tuttu lähe perfekti. Kaa, paljasta pitää. Oh, sääri. Missä ne uimapuut on? No, ne on